2 sekuntia aikaisemmin. Olet tupakka vedetty nyt sillä kerralla, mikä käteni. No eihän tää kerinnyt. Verstaan uutisia. Juuri saman tiedon mukaan putous näkyy ulkona. Hyvät katsojat, tervetuloa filmihalliin Helsingin Pasilaan seuraamaan 1.5 tunnin suoraa lähetystä. No niin, minä olen sitten vaan tätä turvallisuutta ja lähdin. Yeah.
Antika pannu palulle. Heitä se toinenkin purkki, vai heitinkö se molemmat sinne? Se lähti nätisti! Thank you.
kaksi, kolme! Se lippi se on. Selvä kiirryttää liimaa. On varmaan liimaa. Mutta käännet ja peilit siitä. Kuka liimaa? No joo,